Heips, taas videota pukkaa. Tilasin eBaystä uusimman John Cleesen Electric Nights-kokoelman. Ja tänään se sitten saapui. Ja tietenkin tullin kautta, eli joudun maksamaan vielä vähän ylimääräistä. Mutta ensimmäisenä esittelyyn pääsee Violet Vibes. Hieman tummempi violetti. Blurble. Glow with the flow. Ready to rave. Home sweet house music. Daisy know my name. DJ blew my mind. You were mean to me. Troublemaker. Ja kokoelmaan kuului vielä 3 glitterlakkaa. Point me to the party. Can I get unch? Ja viimeisenä let the beat drop.